Roosa Savalainen, 19-vuotias, opiskelen asiakaspalvelun ja myynnin merkonomiksi 3. vuodella. No, merkonomilla on erilaisia nimikkeitä, yli 200, mille voi työllistyä, eli ainakin paljon erilaisia töitä, varmasti mielenkiintoisia työtehtäviä. Ihan. Ne on ehkä suurimmat tekijät. No vielä enemmän kärsivälliseksi ja sellaiseksi, joka ottaa kaikki siellä työyhteisössä huomioon entistäkin paremmin. Ainakin valmistua ja päästä töihin. Älä stressaa liikaa sitä, että onko amikses vaikeeta, onko jotkut tietyt aineet vaikeita vai voiko lähteä opiskelemaan tuota alaa, kun ei osaa yhtään mitään. Tällaista opiskellaan ja ei täällä kukaan muukaan osannut välttämättä yhtään mitään, kun on tullut. 3 vuotta opiskellaan ja kehitytään.